Nyt on torstai. Me ollaan Enni Rukajärven bileissä Elisa studiolla. Check that shit. Enni Erika Rukajärvi, 13. toukokuuta 90 on kuusamalainen lumilautailija. Hänestä tuli Espanjalla Molinassa slopestylin kautta aikojen ensimmäinen maailmanmestari. Ja Yhdysvaltojen Aspenissa oli X Games-tapahtuma. Rukajärvi sijoittui 3. Ehkä. Rukajärvi kirjoitti ylioppilaaksi. Pienet sille. Hyvä! Älykkä. Niin kuin me kaikki. Juu. Rukajärvi toimi pääosan esittäjän sijaisnäyttelijän vuonna 2011 julkaistussa romanttisessa komediassa Charlotte Girl. Eiks kukaan uskalla kysyä mitään? Okei, mä kysyn ensimmäisen kysymyksen. Roope, mikä on sellainen kysymys, minkä sä oot aina halunnut kysyä Enniltä? Aika pahan laitoin. Mun piti miettiä koko päivä, mutta en vaan keksinyt mitään. No okei, kysytään Enniltä. Enni, mitä sä oot aina halunnut kysyä Roopelta? Roope, ekoisen Junnu MMissä, kun sä yritit mun huoneeseen, niin oliko se oikeesti siksi, että isot pojat kiusas sua vai yritit sä mukaan pienen Roopena jotain muutakin? No totta kai se oli siksi, kun isot pojat kiusasit. Nuutti lukitsi mun tulos huoneesta. Ennin ura lähti nousuun. Hänen voitettuaan Horse Feather Pleasure Jam-kilpailun Itävallassa. Kilpailu antoi Ennille itsevarmuutta ja innostusta lähteä myös muihin osakilpailuihin, josta hän ponnisti maailman kartalle. Ennin kausi alkoi maailman ympärysmatkalla Red Bull Snowboard Performance Campiin. No niin, meillä tässä istahti minun viereen iki-ihana Enni Rukajärvi ja kysytäs vähän, että mikä Enni on fiilis? Hyvä fiilis. No, mitäs me tehdään? Sulla on ilmeisesti joku lanseeraustilaisuus tänään täällä näin. Joo, nää on bileet. Ne on bileet. Joo. No niin. Mites onks niin sanotusti niin sponsoririntamalla uutta? No Jameson saatiin tänne bileisiin, mutta... Jameson on hyvä, joo. Joo, mutta ei oikein muuta. Okei. Mut hei, tätä me on miettinyt aina, että sponsoroiko mitkä niinku naisten niinku, tiedätkö vaikka Tampax tai tämmönen. No ei, mut niinku, ei tästä tuu. Tulevalla kaudella Enni haluaa laskea mahdollisimman paljon. Kisojen välissä hän aikoo tulla myös Suomeen. Welcome! Kiitos nyt hirveästi tästä haastattelusta. Ja en tiedä, varmaan koko lumilautamaaailman ja skeittimaailman puolesta toivotan onnea kovasti teille niinku Kiitos. meininkeihin. Kiitos. Nyt jotain aivan muuta. Olisiko Janne vuoro räpätä?